niin, hyvää päivää ja nyt pelataan... Mitä? Nyt pelataan Skywarsia Minecraft jollain serverillä. Tämän serverin nimi on framepvp.com. Ja mä en oo sit mikään hyvä pelaamaan tätä, eli älkää odottako paljoa, koska mä en oo pelannut tätä Skywarsia paljon ollenkaan. Mutta muita eniten on pelannut ihan Survival Gamesia. Pistetään noin äänet vähän pienemmälle. No. Nyt voitais mennä peliin. Mä otan yhden hörpyn tästä. Joo, mennään peliin. Joo. Pitää katsoa, ettei tuolla joo. Mitä? Joo, on tommonen puu tossa, mulla on tämmönen. Onko täällä niinku toista chestiä? Sillä jos ei oo, niin meillä on aika huonot kamat kyllä joo. Näyttää pahalta, ei täällä tai kyllä olla. Ei meillä ole mitään armoria. Tähän tämmönen suojajuttu, että jos tiputaan, että en mä tiedä. Mulla ei edes blokkeja tai olla yhtään. No. Paras no, mä tiedän, että joku bovittaa, mutta se käy aina niin. Kato, kun tulee bovi. Ihme, ettei. On sille, että mulla ei blokkeja paljon. Kohta kun tulee mun saarelle. Kun menee tuonne keskelle. Ei vittu joo. Joo. Tuolla. Mitä onks tuolla timantti chestplate? Joo, tää peli on hävitty. Tää on niin hävitty. Mulla on niin huonot kamat. Hei, laavapuketti. Mä nyt vielä pääsin hyökkään. Jos mä pääsisin niitä selkään, niin... En pääse vielä hyppään. Ja toi vähän kusi. No, mennään uudestaan. No niin, nyt otetaan uusi peli. Toi vähän kusastoi ekaa, koska niin kuin tiedätte, että mä en oo mikään paras pelata tätä. Mutta toivottavasti tää menisi vähän paremmin. Tää ainakin näyttää, että täällä voisi olla vähän enemmän kamaa. Paitsi no enpä oikeastaan tiedä. Yksi kenttä on semmonen, mitä mä osaan aika hyvin. En mä tiedä. No ainakin armoria. Jes kivimiekko teidän. Noista saa kai elämää tässä noista sienisopista. En oo varma. Näin. Jos joku nyt lähtisi niinku koittamaan jotain juttua, niin joo, tämä. Ja nyt poika. Onko sä aika tyhmä? Hahaa! Tota mä just hain. Tuo oli just se mun tarkoitus, mitä mä aina teen noilla lumipalloilla. Mä pääsin tänne toisen tyypin saarelle. Tuolla on chesti. Ai joo, onkohan tää epäottelussa? Oh. Vittu. Pistetään tähän tämmönen yllätys. Ding. Älä tule! Tee kananmunia.
Tää lagaa ihan sairaana. Tää lagaa ihan sairaana. Toi lagaas jotenkin ihan sairaana. No toi peli ei mennyt hyvin kyllä. Ei kyllä mennyt sekään. No. No niin, vielä yksi kerta tätä Skywarsia, niin koitetaan. Tulispa nyt yksi semmonen hyvä mappi, missä mäkin oon pelannut. What? Mitä? Oh joo. Just on tänne. Jes, armoria aika paljon. Timantti, vitsi kun ois toinen. Ei muuten, noista kaivoksistahan aina löytää niitä, mutta en tiedä. Jes, enderpearl. Jousi, mutta ei oo. Noita niitä. Jousi, mitä meillä on? Timuntti. Noita voitais heitä. No. Jos joku tulee tänne, niin vois taas heitellä. Ja mä voisin tällä muuten. Sä tiput nyt sinne. Mitä? Ahaa. Minä tapoin sinut. Ei ollut timanttia. Porto. Olikos miekkaa? Oli. Mutta en mä kyllä tiedä, onko toi miekka paljon parempi kuin tää. Ei välttämättä saa. Jos kultamiekka. Se on varma. En mä tiedä, onko sekään parempi, mutta. Enderpearl. Lähetä. Oi vitsi. Pitäisikö mennä... Ei kun en mä ota kyllä riskejä, että... Tää on 4 vs 4. Jos mä heittäisin tonne, niin mä... Joo. Nyt mä... En mä tiedä kyllä. Pakko ottaa riski. Riskin en tiedä kannattaa. Voi ei kannattaa. No joo. Eiköhän tää video ollut tässä. Ja pistäkää like, jos tykkäsitte, ja se olisi moro.